Hei, nyt tulee, kun nyt on ollut liian hiasta. Tämä tulee saamaan poppileiniin, niin meillä on hirveä meidän homma. Exodusta! Soitetaan nyt tuota... Semmoinen ralli semmoista sankarista, joka joutui vankilaan 80 vuodeksi. Se oli ihan syyttömäksi sinne laitettiin. Sen nimi on... The story about the man who was put in jail for 20 years. Anteeksi, menikään vähän hakemaan ystävää.